Ja kun Puh kuuli puhkuukellonsa kukkuvan, hän tiesi, että oli jonkin aika. Mutta hän oli hyvin pieniaivoinen karhu, ja kun hän mietti niin mietteliäästi kuin pystyi. En keksi mitään, entä sinä? Joo, en minäkään. Mieti. Ai niin, on harjoituksieni aika. Ylös, alas, näin. Ylöspäin, näin, alaspäin, hymyn käy jo suu. Taas näin, alaspäin, kädet käy, ei muu. Pyöreä on ja komea, siksi tiedän sen. Ruoka halun herätän, kun mä kuntoilen. Oi, katsos tuota. Noin on parempi, kiitos. Missäs olinkaan? Oi niin, massukkani murisee. Aika syödä taas. Lyhyt on kas ja muodokas ja siitä ylpeää. Jälkeen kun kuntoilun en jaksa kylpeää. Ylöspäin, näin, alaspäin, nälkäinen on suu. Hunajaa, maitoa ja suklaata. Kas tarpeeksi kun kuntoilee, ruoka maistuu, eikös juu. Kas tarpeeksi kun kuntoilee, ruoka maistuu, eikös juu. Oi voi, tyhjä taas. Vain tahmeat paikat jäljellä.